kirkkotuville ja pidetään siinä kiitos, että käydä tupia katsomassa, että siellä on S-mahdollisuus. Ja Utsjoen kirkko olisi vastapuolta tietä toiseen puoleen, eli tämän törmän päällä. Ja. Sitten siinä on lähetyskahvilat, jos kiireinen on, niin saattaa kerkiä hörpätä kahvit. Jos me 6 aikaa lähetään, niin me ollaan vartti yli 7. Ne ei ota pummeja mukaan, kato. Onko nää nyt sitten käytössä? On filmillä. Selvä. Kato, siinä on kyllä tuo elukka poikineen vipeltänyt tuossa seinissä. Täällä on hoidettu laudutusmalli. Niin... Okei. Okay. Kyllähän
Utsjoelta. Kirkkotupia. Utsjoen kirkkotupia edelleen. Utsjoen kirkko. Kirkkotupa. Niin, se on se vanhus. Mitä nousua on koko ajan? Se oli tuon Pekan pyhettävää. Ne, jotka jää tuonne hotelliin. Niin, ne saa miettiä nyt vielä. Asialla. Tämä jatkuu, mutta mä luulen, että ette jaksa varmaan kuunnella tässä tätä. Sanokaa, 4 päivää kesti matka kirkonkylään ja takaisin. Siinä oli välillä 10 kilometrin jänkä taivaalla, lahoa telotusta myöten Kurtakkoon, siitä 5 penin kulma moottoritaivaalla postimatkassa Inariin, siitä 4 penin kulmaa Ivaloon uuteen kirkonkylään. Ja antoi hänelle Raamatun historian ja katekismuksen. Ennen joulua hän saisi käydä kirkkoherralle yksityisesti suoritusta. Sitten jo tämä käynti tuotti suurta helpotusta tuohon kalvavaan tuskaan, joka kuitenkin yhä ahdisti, varsinkin öisin. Hän luki ahkerasti saamiaan koulukirjoja ja osasi vaadittavat kohdat tuota pikaa perin pohjin. Häntä pelotti ja jännitti edessä oleva juhlallinen ehtoollisella käynti. Hän Alla ja Jouni paalisesti kulutettiin iltahetket biisin ääressä kahvistellen, eli 10 käskyjä, uskon kappaleita ja muita katekismuksen kohtia. Pitti aavaa puutonta ja pohjatonta jänkää. Välillä oli leveä pikari jäkälä. Okei, se on filmillä. Pöytäjä on tässä. Niin, niin sä kohotat malia. Ei se tuolta näy. Se on ton näköinen. Takkiini, kunnes kasvoo sinään. Se on ihana laulu. Niin ne on. Että oli todella onnistuttu ja tiesi mikä meni. Sitä näkyy kunnia ulkoa. Äitin oli pyhäkoulun opettaja. Isäsisko oli seurakunta sisar. Se oli kotona koko ajan läsnä. Vaikeet. Ja se on vaikeet, joo. Ja sitten tuo uusi virsi. Tosta mä tykkään. Toi on kyllä kaunis. Tästä en oikein. Vähän niin kuin tuo ruokakin, että... Ilma on hieno. Kyllä. Kuvasit se, kun mä olin tuolla kiven takana. Ei, nää ohi marssi tästä kuvattu. Ei tarvitse, saa mennä ohitte. Mitä kun muistaisi edes vatsan sisään vetää? Jos astuu sivuun. Onne sen ajatellut, että painu riittää.